Hyvää sunnuntai-iltapäivää ja tervetuloa viimeistä kertaa tänne Kuusamolle Rukalle nimenomaan. Pohjoismaisten hiihtolajien viikonloppu on lähestymässä loppua, mutta toki vielä yksi sähäkkä mukava matka on jäljellä, nimittäin yhdistetyssä kisataan tuo joukkuekilpailu hiihtoosuus 4x5 kilometriä, joten se starttaa 15.30 ja se on sitten paketti siltä myöten selvä. Mutta meillä on ennen tuota kilpailua vielä paljon aiheita täällä studiossa. Mika Kulmala, lämpimästi tervetuloa Hiihtoliitosta meidän kivaan studioomme myöskin. Joo, studio on oikein kiva. Kerrankin ollaan lämpöisissä olosuhteissa eikä tuolla katolla niin kuin aikaisempina vuosina. Kiitos vaan. Joo, se oli ihan teitä vieraita ajateltu tässä aiheessa. Jos ajatellaan tätä Rukan viikonloppua, miltä se on toistaiseksi tämä toiminta täällä näyttänyt? Kyllähän tämä on erinomainen paketti kaiken kaikkiaan. Tämä paikka tässä on niin hieno. Kävelymatkan päässä kaikki. Tämä on aivan ainutlaatuinen maailmassa Pohjoismaiden lajien stadion ja siltä osin tämä on upea juttu. Tietysti eilen tuo mäkikisan peruutus vähän aikaa harmitti, mutta tässä on nukuttu yön yli ja nyt ollaan ihan hyvällä mielellä senkin asian suhteen. Niin, se mäki. Kun se on se ulkoilmaurheilu ja tuntuu, että joka viikonloppu mäestä, kun puhutaan mäkihypystä maailmancupista, niin aina vähän jotain ongelmia, eikä Ruka ole nyt poikkeus tässä. Ja tekin yrititte viimeisen asti loppuun viedä sellaisen mahdollisuuden, että tänään oltaisiin hypätty. Mikä kaatoi tämän päätöksen, tämän mahdollisuuden? Joo, meillä oli tosiaan tämän yhdistetyn kesän jälkeen mahdollista 16.30 aloittaa mäki. Ja joukkueiden kanssa katsottiin lennot, matkustukset. Meillä oli jopa charter-kone oma varauksessa. Ja kaikki muutkin asiat kunnossa. TV-aikaa löytyi, Yle oli valmis esittämään, tuottamaan ja näin poispäin. Mutta viimeisin säännöstö oli niin riskialtis, että sitten teimme toisenlaisen päätöksen kuitenkin. Sitten kustannukset olisivat olleet isot, että kaikki nämä järjestelyt, ja nyt olisi vielä tullut peruutus. Ja sitten varsinkin, kun saimme sitten samalla viestin niin kansainvälisen liiton mäkikoordinaattori Walter Hoferilta, että meille annetaan mahdollisuus Lahden tai Kuopion ympäristöön tämä vielä sitten niin kuin siirtää kevääksi. Niin, se on tietyllä tavalla, jollakin tavalla ihaltavaa tämmöistä joukkuehenkeä myöskin siltä puolelta, että FIS tulee tässä vastaan ja antaa teille mahdollisuuden korvata tämän tulon menetyksen, joka tästä tulee. Avataan vähän sitä, jos ei pystytä viemään Suomessa läpi mäkihypyn maailmancupin osakilpailuja, niin paljonko ne tulomenetykset ovat? No, yksittäisen kilpailun osalta, niin kuin tässäkin tämä yksi mäkikisa täällä maailmancup-sirkuksessa, niin meillä suomalaisella sopimuksella, mikä meillä tällä hetkellä, niin se tulonmenetys on noin 200 000 euroa. Ja järjestäjille se on siitä noin 10%. Mistä tällainen muodostuu, tällainen tulonmenetys? Ovatko ne sopimusteknisiä asioita vai mitä ne ovat? No, rahahan tähän toimintaan tulee kansainvälisestä mediaoikeuksista, eli kansankielellä TV-oikeuksien myymisestä ja myöskin sitten markkinointioikeuksista. Eli me Suomen Hiihtoliitto omistamme tapahtuman, FIS on sen meidän myöntänyt, ja me myymme nämä oikeudet ulos ja saamme siitä rahaa. Ja sillä rahalla me sitten yhdessä järjestäjien kanssa toteutamme ne FISin toiveet. Maksamme palkintorahat, maksamme majoituksia, maksamme matkoja, maksamme järjestäjille siitä, että he järjestävät meille, annamme kompensaatiota hyvästä talkootyöstä, että he järjestävät nämä kisat ja niin poispäin. Ja sitten välillä siinä on riskejä, että kaikki ei toteudu. Mäkihyppy on siitä mielenkiintoinen laji, että siinä on suurimmat tuotot ja suurimmat riskit. Mutta eikö näissä ole joskus käytetty myöskin vakuutusmallia, että otetaan vakuutus juuri tällaisen peruuntumisen varalla? Oliko nyt tällaista vakuutusta olemassa? Tänä vuonna meillä ei ollut vakuutusta, viime vuonna oli. Ja oikeastaan syy oli siihen sillä tavalla, että me aika tarkkaan on analysoitu näitä, ja tämä olisi ollut 24. mäkihyppykisa Nordic Openingin historiassa ja toinen peruutus, jolloin se kuitenkin aika pieni on se peruutusprosentti. Ja toisaalta me emme saaneet tänä vuonna vakuutusyhtiöiltä meitä tyydyttävää ratkaisua. Eli hinta olisi ollut liian iso maksettavaksi siitä? Kyllä, ja itse asiassa me monessa paikassa sanottiin, että eivät lähde edes vakuuttamaan. Eli tässä on monenlaisia haasteita ja muuta. Ja nyt sitten tietyllä tavalla kuitenkin Hiihtoliiton kokonaistalous on ollut semmoisessa kohtuullisen hyvässä tilanteessa, joten me pienet kuprut kestämme kyllä. No, kuten sanottu, sieltä on annettu jo vihreää valoa sille, että joko se olisi Kuopio tai Lahti, tämä paikkaava kisan järjestäjä. Kumpi se sinun nähdäksesi on vai ja mikä ratkaisee sen, kumpi näistä järjestää? No, ensimmäiseksi me tietysti jälleen mennään mediaoikeushaltija Infrontin kimppuun kysymään, että kumpi on heidän kannalta, mihinkä he saavat sen TV-paketin myytyä. Ja sitten he varmasti tulevat Ylen kanssa neuvottelemaan, että miten tämä onnistuu. Ja sitten me keskustellaan FISiä järjestäjien kanssa ja siitä se muodostuu. Käytännössä se on perjantai-ilta Lahdessa, mikä on varmaan hieno kansanjuhla, tai sitten maanantai-ilta Kuopiossa. Niin, eli se liitettäisiin siihen Salpausselän kisojen yhteyteen, kokonaisvaltainen paketti.
Hiihtoliitolla tietysti ylimääräinen kokous myöskin tällä Rukalla. Lienee ainoastaan kosmetiikkaa se, että FinJumping ry tässä muodossa, kun se parin vuoden ajan ehti olla, lopetettiin. Joo, tämä oli ihan tämmöistä järjestöjuridiikkaa, että toiminnat on siirretty vuosi sitten jo Suomen hiihtoliiton alaisuuteen mäkihyppyn ja yhdistetyn osalta, ja nyt oli tämmöisen itsenäisen ryn lakkauttamisen aika, että se ei jää enää tuonne patentti- ja rekisterihallituksen turhaan roikkumaan. Ja hei, vielä tuosta aikataulusta, kuinka kauan joudumme odottamaan sitä tietoa, että kummassa kisat järjestetään muuten Kuopiossa vai Lahdessa? Ei ole vielä sitä deadlinea asetettu, mutta mä luulen, että varmaan aika nopeaankin viikon parin sisällä me saadaan varmaan tämä asia ainakin jonkinlaiseen päätöstilaan. Ja sitten toivotaan tyyntä keliä Suomeen, että vihdoinkin päästään viemään yksi kisa tällä läpi kunnolla, eikö niin? Kyllä mä uskon, että niin kuin mä sanoin, niin nämä keskeyttämisprosentit on todellisuudessa aika pieniä. Nyt vaan sattuu sillä tavalla. Kiitoksia Mika oikein paljon, ja nyt jäädään jännittämään sitä yhdistetyn kilpailua. Näin tehdään, kiitos. Ja täältä studiosta pistetämmekin sitten pallon oikeastaan sinne Petteri Kukkosen suuntaan, yhdistetyn päävalmentaja, viimeiset mietteet ennen viestiä. Päävalmentaja Petteri Kukkonen, tässä on nyt sitten hiihtoosuusjoukkueelle lähdössä, niin millaisessa iskussa Suomen joukkue on? Kyllä mä luulen, että me ollaan hyvässä iskussa tänään, että se Ilkka näytti hiihtokuntonsa eilen, että siinä ei pitäisi olla mitään ongelmia. Myöskin Mäkiöhön Arttu ja Lenson Mikki on hiihtänyt tosi hyvin meidän omissa harjoituskilpailussa. Tietenkin pojat ei päässyt eilen starttaamaan, että sellainen pieni kysymysmerkki on, että miten heillä kulkee, mutta siis peruskunto heillä on kyllä kohdalla ja harjoituskisat on kulkenut, niin ei pitäisi olla mitään niin sen suhteen ongelmia. Entä Janne osalta sitten pieni notkahdus ehkä tuossa mäessä? Joo, sattui harmittava tekniikkavire siihen ja muut 3 poikaa avasi niin oikein positiivisesti siinä ja Jannella valitettavasti tällä kertaa sattui lipsaus. Mutta ei sitä nyt olla surkulta sen enempää, että meillä on kuitenkin siihen 8 joukko vielä ihan hyvät mahdollisuudet, mikä meillä olisi tavoitteenakin. Nähdäänkö sinnikäs Ryynänen nyt sitten tuolla ladulla? No joo, tuohon mukaan ja kyllä mä uskon, että Janne tuli semmoisella ilmeellä tuohon koppiin, että nyt ainakin toinen puoli pitää hoitaa kunnialla. Että niin kuin varmasti Janne tekee kaikkensa, että kun vielä ankkurina on, että 8 sija hoituu kotiin. Siellä on runsaat 2 minuuttia, Hime oli 2 minuuttia kärkeen, niin pystyykö sitä edeltä napsimaan edellä olijoita kiinni? Minkälaiset nämä hiihtovoimasuhteet tällä hetkellä ovat? Siinä on Venäjän joukko minuutti 20 edellä, että se on semmoinen mahdollisuuksien rajoissa oleva joukko, mutta kyllä on selvää, että nämä muut niin kuin tiimit, mitä meidän edellä on, niin ei heitä tänään ole mahdollisuuksia. Esimerkiksi Itävallallakin heidän nuorin kilpailijan päälle 30, meidän vanhin on 25 ja nuorin 16-vuotias, että yleensä tämä, niin kuin, että heidät niin kuin hiihtoisuudella päihitään, niin me tarvitaan vielä muutama treenivuosi, että kestyspohja siihen riittää. Tämä on se tämmöinen nopea tekoslitys tähän asiaan. Mutta niin kun, jos me Venäjä saadaan kiinni, sitten se takana on Tsekki ja Slovenia, minkä me taistellaan niin sijoista 6, 7, 8, 9, että tästä se niin meidän taistelu tänään kulminoituu ja tähän kulminoituu. Kiitos. Kiitos. Näin siis yhdistetyn joukkueen päävalmentaja Petteri Kukkonen. Jyri Pelkonen, se on viimeinen skaba myöskin täällä Rukalla tosiaan lähestymässä loppua ja yhdistetyn hiihtoosuus alkamassa. Mitkä on kutinat ennen kilpailua? Hyvät kutinat kyllä, että hienosti saatiin tuo mäkiosuus viettyä ja nyt meidän joukkueen tilanne on vielä se, että niin kuin Petteri totesi tuossa, että 8 joukkoon tavoitellaan ja tämä on jännittävä paikka nyt katsoa sitten, että toteutuuko se tässä vaiheessa. Nimenomaan. Palataan he kuitenkin vielä tuohon mäkiosuuteen ja niihin hyppyihin, mitä siellä nähtiin. Janne Ryynästä lukuun ottamatta oikeastaan voidaan kai niputtaa tuo mäkiosuus siten, että se meni suomalaisittain hyvin. Meni erittäin hyvin, että kuitenkin kohtuullisen repalainen viikko tässä takana ja näitä onnistuneita kilpailuhyppyjä sitten hyvinkin niin kuin vaihtelevalla menestyksellä, että siihen näen tämä nuori kaarti kyllä osoitti voimansa, että usko tulevaisuuteen löytyy ja hyvin kyllä saivat tämmöisen startin nyt tähän tulevaan maailmankauteen, että motivaatio varmasti kasvaa ja nälkä kasvaa syödä tästä eteenpäin. Näin varmaan. Janne Ryynäsestä näissä lähetyksissä on puhuttu ja hänen tekemisestään, testituloksistakin on saatu osviittaa, että hyvältä pitäisi näyttää, mutta mäessä ei tänään kulkenut. Miten ajattelet ja mitä näet tässä? Minä näen tässä suurimman ongelman tällä hetkellä tuon lentämisen, että Jannen lentotekniikka ei ole nyt sillä mallilla, kun sen pitäisi olla. Ehkä hieman välineiden kanssa kannattaa miettiä, että mitä on tehtävissä, jotta tuo suksi tuossa ilmalentovaiheessa käyttäytyisi paremmin. Se olisi lähempänä vartaloa tuolla ylempänä, kun se tällä hetkellä
on tuolla. Ja niin kuin Janne ton hyppynsä jälkeen totesi, että kun mikään paikka ei niin kuin kanna tuossa ilmalennon aikana, niin ei varmasti kanna, jos se suksi on tuolla lähes metrin päässä vartalon olkapäitten tasalta. Janne Ryynänen muistetaan ja tiedetään erinomaisena mäkihyppäjänä aikaisemmin. Hän on ollut loistava mäkihyppäjä. Miten tavallaan se hyppyvire voi kadota tällä tavalla? No ei varmaan siitä, että hyppyvire on kadonnut. Hänen tekeminen tuolla hyppyrin pöydällä on aika hyvällä tasolla ja hyppyjä nyt kesäkauden aikana enemmän kuin aikaisempana kesänä. Onko sitten riittävästi talvihyppyjä, niin se on taas sitten yksi kysymysmerkki, että kyllä ne kaikki olosuhteet, mitä on tarjolla tässä ennen ensimmäisiä maailmancupin kisoja, niin kannattaa niin kuin hyödyntää maksimaalisesti hyväkseen. Ja varsinkin tuommoinen tilanne, kun on, että on hakemista vielä tuon lentämisen osalta, niin sitä vaan pitää hyppyjen ja välinetestauksen kautta niin kun päästä aina askel askeleelta lähemmäksi. Mulla on kyllä täys luotto Janneen, että kun nämä asiat saadaan kuntoon, niin tulosliuskalla ollaan huomattavasti ylempänä. Kun puhutaan aina näistä mäkihypyssä välineasioista, niin väännetään vielä rautarangasta, eli missä ne suurimmat ongelmat välinepuolella ovat Ryynäsen kohdalla? No yksi selitys voi olla se, että suksin ja tämän monon kiinnittymistappi on liian lyhyt ja estää sen, että suksi ei pääse riittävän lähelle tulemaan tätä vartaloa. Toinen seikka voisi olla se, että suksen profiili, suksen rakenne on liian jäykkä, joka ei mahdollista sitä, että se suksi oikealla tavalla ui tuolla ilmalennon aikana ja antaa hyppäillä semmoisen varmuuden, että tätä ilmapatjaa vastaan pystytään niin kuin nojaamaan. Aika mielenkiintoisia teknisiä pointteja ja yllättävän pienistä asioista se, että kuitenkin on kiinni. Kyllä, nimenomaan pienistä asioista on kiinni ja vaatii vaan niin kuin fokusta sinne ja harjoittelua ja välinesäätöä ja oikean suksiparin hakemista, niin hyvältä näyttää. Onko yhdistetty miehellä tällä hetkellä niitä resursseja hakea näitä välineitä? On, ja kyllä mä uskon, että pojat on kuitenkin tämmöisellä tasolla, että tulee niin kuin välinevalmistajien kautta niin kuin hyvää tukea ja pystytään niin kuin esittämään toiveita sille, että minkä tyyppistä suksia haluttaisiin käyttöön. Ja sitten tämä sidepuoli, niin se on enemmän sitä hyppäjän omaa tekemistä ja valmentajan kanssa tekemistä, että miten se side monoakseli justeerataan niin, että se on juuri tälle hyppäjälle niin kuin optimaalinen. Toivottavasti siihen saadaan parannusta. Nyt mä päästään Jyri Suttonen Hoopin viereen selostamoon. Pääsette tuohon kisaan tiimelykseen kiinni ja ruotsiksi Mikael Oivo Glenn Lindholm jatkavat sitten tuosta yhdistetyn hiidosta. Näin ovat kaikki joukkueet sitten valmiina tähän koitokseen. 4 × 5 kilometriä on hiihto-osuuden pituus, eli jokainen hiihtää sen 5 kilometriä. Eilenhän yhdistetyn henkilökohtaisessa kilpailussa lenkki oli 10 kilometriä, 2,5 kilometrin reittiä. Norjan joukkue hiihtää järjestyksessä Håvard Klemetsen, Magnus Krug, Mikko Kokslien, Jörgen Grobak. Eli siinä on nelikko, joka eilisessä henkilökohtaisessa kilpailussa oli 4 tai 6 parhaan joukossa. Eli kun Frenzel voitti, Grobak, Krug ja Kokslien olivat sitten seuraavilla sijoilla. Ja Jason Lamy Chapuis siinä 5. norjalaisten välissä ja Håvard Klemetsen sitten 6. Norjan taktiikka on se, että siihen laitetaan hitaimmat miehet, jos nyt norjalaisista voidaan puhua hitaina, Klemetsen ja Krug alkuun ja sitten nopeimmat Kokslien ja Grobak, jotka olivat tuon eilisen hiihto-osuuden 1. ja 2. seuraaviksi, eli 3. ja 4. osuudelle. Näitte ladun, joka on tuo 2,5 kilometriä, eli samanlainen lenkki kuin eilisessä henkilökohtaisessa kilpailussa. Norjan johto Japaniin on 28 sekuntia, sitten Venäjä 42 sekuntia, Saksa 48, Itävalta 1.06, Ranska 1.28 ja Suomi 2.02 kärkeä jäljessä. Sitten Suomen jälkeen Slovenia 8. 2.15 eroa Suomeen ja Slovenia aloittaa Marian Jelenkon hiihto-osuudella. Jelenko on ihan hyvä hiihtäjä ja siinä saa tietysti sitten Suomen joukkue ja Herola olla varuillaan. Samoin myös Tšekin joukkue, joka on 2.41 kärkeä jäljessä. Heidän aloittajansa on Miroslav Čvosak, joka on vahva hiihtäjä, oli eilen 3. nopein 10.
Puola on 3.09 jäljessä, Viro 3.25, Yhdysvallat, jonka hiihtokuntoa emme vielä ole oikein päässeet selvittämään, kun miehet eivät selvinneet henkilökohtaisen mäen jälkeen hiihto-osuudelle. Lodvik, Fletcher, Brian Fletcher, Wildemong ja Taylor Fletcher siinä joukkue ja sitten Italia 13 joukkue. Kaksi viimeistä lähtevät autolähtönä 4 minuutin kohdalla. Howard Clemetsen polkaisi jo vauhtiin ja hänen peränsä lähtee sitten Japanin Taihei Kato, joka oli eilen 7. nopein ladulla. Yoshito Watabe, Hideaki Nagai, Akito Watabe on Japanin joukkue tänään. Ja Venäjän joukkue seuraavaksi Jevgeni Klimov, mäkiosuuden ykkönen tuossa yhdistetynä varakilpailussa lähtee. Ykkösenä sitten Ernest Jachin, Nias Nabejev, Ivan Panin, Björn Kirchheisen, Manuel Feist, Johannes Rützek, Erik Frenzel on Saksan joukkue. Näin polkaisi Kirchheisenkin vauhtiin. Hänen mäkihyppytaitonsa ovat toistaiseksi olleet piilossa, mutta vauhtiahan Kirchheisenilta aina löytyy ladulta. Sitten Wilhelm de Niefel, 33-vuotias itävaltalainen, polkaisee vauhtiin 48 sekuntia, tai 1.06 on eroa johtavaan Norjaan. Sebastian Lacroix, Ranskan avaajana 1.28 eroa kärkeen näin Ranskan joukkue. Lacroix, Jason Lamy-Chapuis, François Brault ja Maxime Lahoet on Ranskan hiihtojärjestys. Ja sitten lähtö paikalla Suomi, Ilkka Herola, Mikke Leinonen, Arttu Mäkiaho ja Janne Ryynänen siinä hiihtojärjestys. Ja vilakkaa näyttää olevan Herolakin siinä 18-vuotias siilijärveläinen hytisee kylmässä, mutta eiköhän tässä ehdi 5 kilometrin aikana kuitenkin hiki vähän tulla. Marian Jelenko oli seuraava lähtijä, eli Slovenia. Mitja Oranic, Kasper Berlot ja Matic Plasnik on heidän joukkueensa. Ja sitten Slovenian jälkeen 9. Miroslav Čosak, Tomas Lavik, Ales Vocedarek ja Pavel Šuravi, Tšekin joukkue 2.41 kärkeä jäljessä. Howard Clemetsen kipuaa jo tätä tuttua väliaikamäkeä ylöspäin. Kilometri 100 metriä on hiihdetty ja Clemetsen tulee rauhallisesti 2 kertaan. Hän kiertää tämän saman paikan ja sitten pääsee antamaan vaihdon Magnus Krugille. Sieltä tulee Taihei Kato. Howard Clemetsen käytti eilen 10 aikaa 28.37, kun Coxlien kiersi 10 lenkin aikaan 26.16. Näin Kirchheisen 36 sekuntia perässä, eli 48 sekuntia oli lähdössä eroa ja Kirchheisen on jo ohittanut Jevgeni Klimovin, joka eilen oli lopulta 30, vaikka lähti kärjessä mäkiosuuden jälkeen. Klimov jäänyt 48 sekuntia Norjasta ja Klimov menee hieman hitaampaa vauhtia kuin kärjessä viilettävä Howard Clemetsen. Sitten seuraavaksi tulee Wilhelm de Niefel tähän ensimmäiselle väliaikapaikalle. Hänkin hiihti eilen 10 lenkin melkein 29 minuuttiin. Sitten Lacroix ja Ranskan joukkue numero 6. Sebastian Lacroix käytti 10 eilen aikaa 27 ja 10, eli hävisi lähes minuutin Mikko Coxlienille 10 kilometrin lenkillä. Lumi narskuu siinä hiihtäjien suksien alla. Se kertoo siitä, että on aika nahkea pakkaskeli. Erolla lähti siis 34 sekuntia
34 sekuntia Ranskan jälkeen ja on nyt 7. 1.59 on eroa kärkeen, eli muutamalla sekunnilla hän on ottanut kärkeä kiinni. Ranskaan eroa on 41 sekuntia nyt. Suomen jälkeen Slovenia tulee 8. ja on 9 sekuntia Suomen perässä ja lähdössä tätä aikaa yli 13 sekuntia. Eli 9. joukkueena väliaikapaikalle Tšekin tasavalta 2.37 eroa nyt kärkeen, kun sitä lähdössä oli 2.41. Tässä tulee kuitenkin Howard Clemetsen jo tätä stadionin rinnettä ylös ja on kohta hiihtostadionin tasangolla ja siitä sitten toinen 2,5 kilometrin lenkki. Tai Kato ja hänen perässään sitten jo Saksan Björn Kirchhaisen, joka on aloittanut räväkästi. 36 sekuntia oli siis Saksalla eroa tuolla 1 kilometrin kohdalla kärkeen ja 48 sekuntia lähdettäessä, eli 12 sekunnilla oli Kirchhaisen pystynyt kärkeä kuromaan kiinni. Clemetsenin vauhtia nopeammin. Näin on noussut Clemetsen jo tähän hiihtostadionille, josta sitten kääntää toiselle 2,5 kilometrin lenkille. Jonkin verran on vielä Rukan hiihtostadionilla innokkaita katsojia seuraamassa tätä viikonvaihteen viimeistä finaalia miesten joukkuekilpailu yhdistetyssä. Ja siellä tulevat sitten jo peräkkäin Tai Kato ja Björn Kirchhaisen, ja Kirchhaisen katseli siinä Clemetsenia, kun he tulivat vastaan tässä hiihtostadionilla, minkä kuntoisella menolla hän menee. Iskeytyy kuitenkin hetkeksi aikaa siihen Tai Katon kantaan. Kato hiihti 40 sekuntia nopeammin eilen 10 kuin Kirchhaisen, mutta voi olla, että Kirchhaisen ei eilen pistänyt ihan parastaan, koska lähti aika huonoista asemista tuolle 10 lenkille mäkiosuuden jälkeen. Sitten Venäjä väliaikapaikalla, Klimov jäänyt jo 53 sekunnin päähän Clemetsenistä. Ja sen jälkeen tulee sitten Itävallan joukkue ja perässään Ranska. Ja ero kärkeen on 1.08 Lacroixalla ja lähdettäessä sitä oli 1.28, eli 20 sekuntia Norja on otettu kiinni. Eroa tuonne kärkeen on kuitenkin kertynyt jo enemmän kuin lähtiessä. 2.02 siis Herolalla eroa kärkeen, kun lähdettiin matkaan, ja nyt sitä on noista montaa sekuntia ole tullut lisää, mutta joka tapauksessa 2 minuuttia suurin piirtein. 1.59 siis on ero Slovenialla ja Suomella 1.58. Jos katsotaan tuota ensimmäistä väliaikapaikkaa, niin siinähän Suomen ero kärkeen oli juuri se 1.59. Kirchhaisen on näköjään nyt sitten siirtynyt kärkimieheksi tässä kaksikossa. Tai Kato Björn Kirchhaisen. Tšekki on 9. 2.34 eroa kärkeen. 2.41 oli kilpailun alussa. Ja siinä tulee Clemetsen ja hyvin tulee Kirchhaisen myös siinä, joten Saksa ottaa tässä Björn Kirchhaisenin avausosuudella selvästi Clemetsenin kiinni, ja
Olisiko tässä nyt sitten Norjallakin ollut parempi laittaa tähän kärkeen yksi kovista hiihtäjistä? En tiedä, se näkyy seuraavilla osuuksilla, mutta nyt alkaa Taihei Katon voimat uupua tässä leikissä ja Kirhaisen syöksyy siinä Klemetsenin perään tavoittaakseen Tarkulaisen. Näitä paikkoja avannut ja hän pääsee tänään parempaan vauhtiin. 2,5 kilometrin kohdalla siis järjestys: Norja, Japani, Saksa, Venäjä, Itävalta, Ranska, Suomi, Slovenia, Tsekki, Puola, Viro, Yhdysvallat ja Italia, eli Yhdysvallat edelleenkin 4.03 jäljessä kärkeä, joten 20 sekunnilla on Yhdysvaltain joukkue ja Todd Lodvik ottanut kärkeä kiinni. Jenkeillä varmaan näkyy se, että kun eilen ei ollut kukaan starttaamasta, Todd Lodvikhan pitäisi olla kyllä selkeästi parempi hiihto-osuudella kuin Ilkka Herola, ja nyt miehet ovat tämän ensimmäisen 2 puolikkaan menneet samaa vauhtia. Eli ei siellä nyt lähdetä ihan raivopäin kärkeä kiinni ottamaan. 3,6 kilometriä väliaikapaikka, siellä Norja 6 sekunnin turvin johdossa, Japani 7 sekuntia jäljessä Norjaa, Kirhaisen siis kakkosena, Ranska 1.01, Itävalta 1.02 ja Venäjä 1.44, 1.03 kärkeä jäljessä. Ja Suomi 1.55, Slovenia Suomen perässä siellä 1,1 kilometrin kohdalla, eli yhteensä 3,6 kilometriä oli siis hiidetty, kun nämä väliajat tulivat, ja Slovenia, Jelenko siinä Herolan imussa mukana, ja tässä on siirtynyt Kirhaisen sitten jo kärkipaikalle, eli Saksa on siirtynyt 4. sijalta tällä avausosuudella kärkipaikalle, ja 48 sekuntia oli todellakin Norjan etumatka, kun tälle osuudelle lähdettiin. Nyt onkin mielenkiintoista nähdä, miten tekevät Manuel Feist, Johannes Rützek ja Erik Frenzel, kun Norjalla on heittää sitten eilisen hiihto-osuuden 6. nopein Magnus Krug peliin. Hän hiihti 27.01 10 kierroksen, kun Feist käytti siihen aikaa 29.08, eli 2 minuuttia oli Feist hitaampi kuin kakkososuudelle nyt lähtevä Magnus Krug eilispäivän 10. Hyvin Howard Clementsen laittaa kampoihin tässä Kirhaisenilla. Yhtä aikaa miehet tulevat vaihtoon, ja vauhtiero tässä matkan varrella on ollut se, että 10 sekuntia kilometriä kohti niin Kirhaisen on saanut tätä Clementsinia kiinni, että onhan siinä huikea ero vauhdissa. Kyllä, eikä Kirhaisenilla sitten enää siinä kovin paljon voimia ollut vastata tähän Clementsenin pieneen kiriin, mutta ei ole tarvettakaan, koska kaksikko tulee nyt yhtä aikaa vaihtopaikalle. Ja Kirhaisen lähettää Feistin ja Klemetsen Krugin matkaan. Norjalle merkitään väliaika tässä 5 kilometrin kohdalla. 15 kilometriä vielä jäljellä ja 3 osanottajaa molemmista joukkueista tai kaikista joukkueista vielä hiihtämättä. Sitten tulee Taihei Kato vaihtopaikalle ja antaa Josito Watabelle viestin. Josito Watabe oli eilen 15 hiihtoajoissa, eli ihan hyvä hiihtäjä. Josito Watabe on Klemetsen on näköjään antanut kaikki energiansa tuolle lenkille, ja varmasti siinä on henkisesti ollut aika kova paikka, kun on nähnyt, että Kirhaisen ottaa hänet kiinni. No, siellä on luottoa kyllä sitten jäljelle oleville osuuksille. Magnus Krughan tämän pelin ratkaisee tällä kakkososuudella. Näin voisi kuvitella, annetaan hiihtäjä hiihtää ja katsotaan mihin kilpailu kehittyy. Ranska tulee seuraavaksi. Ranskalta lähtee Jason Lamy Chapuis tälle kakkososuudelle, ja sitten perässä tulee Itävalta. Itävallalta Christophe Bieler Denifelin jälkeen loppukamppailuun. Lamy Chapuis oli eilen suurin piirtein yhtä nopea ladulla kuin Ilkka Herola, eli 10.27.23 ajalla. Siinä lähtee Venäjä. Klimov lähettää Ernest Jahinin matkaan. Jahin ei päässyt mäkiosuudelta
hiihtoon eilen ollenkaan, joten hänen hiihtokuntonsa on pieni arvoitus, mutta eihän Jaahin yleensä ole mikään kova menijä ladulla ollut. Ja täällä tulevat sitten Ilkka Herola ja hänen perässään Marian Jelenko. Ja tuo 2 minuuttia suurin piirtein on edelleenkin ero kärkeen, kun Suomi vaihtaa 7. eli juuri sillä paikalla, missä oltiin, ja sitten Slovenia 8. mutta Slovenia on ottanut tuon etumatkan, joka Suomella oli kiinni, eli 13 sekuntia oli Suomi perässä tai edellä Slovenia, ja nyt siinä saman tien sitten Slovenian kakkoshiihtäjä Mitja Oranic siirtyy kärkipaikalle, eli 7. Mikellä on hyvä paikka kyllä tuossa nyt pyrkiä pysymään vaan Mitja Oranicin mukana, ja 36 sekuntia edellä menee Venäjän joukkue, ja jos tuossa kelkassa Mikke Mitjaa seuraa, niin päästään aika lähelle ainakin Venäjän porukkaa tällä osuudella. 8 joukkuetta on käynyt vaihtopaikalla, ja seuraava joukkue on sitten Tsekki, joka sinne tulee. 2.48 on Tsekin ero kärkeen, mutta tässä tulee kärkikaksikko, eli Norja ja Magnus Krug ja Saksa Manuel Feist. Kyllä tässä on tämmöistä lämmittelyn makua vielä, että ei ole eilisen kaltaista lyöntiä Magnus Krugin hiihdossa vielä havaittavissa. Krughan otti kakkostilan täällä viime vuonna yhdistetyn henkilökohtaisessa kilpailussa, ja näytti jo silloin, että hän on vahva hiihtäjä, lähes yhtä vahva kuin Mikko Koksli. Norjalla on kyllä kivekova joukkue. Tästä joukkueesta ulkopuolelle jäi myöskin täällä paikalla oleva Jan Smid sekä Magnus Muuan, joka ei edes Rukalle vaivautunut tässä vaiheessa. Että kyllä tiukasti pitää muiden joukkueiden kehittyä talven mittaan, että pystytään norjalaisen kampoihin laittamaan. Tsekin jälkeen Viro, Puola ja Italia, Yhdysvallat ja Yhdysvallatkin tuli siinä juu vaihtoon. Joten kaikki 13 joukkuetta ovat käyneet vaihtopaikalla ja kakkoshiihtäjät ovat asialla. Tässä sitten Lami Chapuis. Josit Vatape menee näiden herrojen edellä. Siinä on Lami Chapuis ja sitten Christoph Bieler. Japani on 30 sekunnin päässä Norjasta ja Saksan joukkueesta. Ranskalla eroa 56 sekuntia, Itävallalla 57. Eli Japani, Ranska ja Itävalta ovat nyt lähinnä kamppailemassa tuosta 3. tilasta. Se on ainakin hyvä tässä, ettei tämä nyt ollut ihan Norjan paraatimarssi alusta loppuun asti, vaan tässä Saksa pääsi heti ensimmäisellä osuudella haastamaan Norjan tähän joukkuekilpailuun. No niin, silloin Suomikin ohittanut tämän edellisen väliaikapisteen, ja eroa Venäjän joukkueeseen näyttäisi olevan 28 sekuntia. Ja Suomi ja Mikke Leinonen seuraa siinä edellä menevää Slovenia ihan tuntumassa. Ilkka Herolalla siis ikää 18 vuotta, Mikke Leinonen on 21-vuotias, Arttu Mäkiaho sitten 16-vuotias ja Janne Rynnänen tietysti konkari 25-vuotias. Vaikka ei Jannekaan vielä mikään oikeastaan vanha tekijä tai vanha ole yhdistetyn kilpailijaksi. Jos otetaan Itävalta mukaan, niin siellä Mario Steher ikää 36 vuotta, Christoph Bieler niin ikään 36-vuotias juuri ladulla. Ja Denifel 33 ja Gruber nuorin 31-vuotias. Kyllähän tämä hieno tilanne muun muassa Arttu Mäkiahon kannalta, 16-vuotiaana pääset kisailemaan maailmankap-tasolla, niin näkemään missä se tämän hetken maailmankärki menee, ja loistava paikka hakea niin kuin oppia ja kokemuksia tulevaisuutta silmällä pitää. Magnus Krugilla on ikää 26 vuotta. Ja Manuel Feist on 20-vuotias ja he tulevat nyt sitten perää tässä
ensimmäisen 2,5 kilometrin lenkin hiihtäneenä hiihtostadionille ja ihan tasoissa mennään. Nyt kyllä jo sitten, jos Krug haluaisi tässä Norjan pitää vielä hyvän matkaa johdossa, niin pitäisi lähteä, mutta Krug katsoo sitten parhaaksi antaa Feistille vetää hiihtostadionilta tuonne maastoon, mutta kyllä hänellä pitäisi siis Krugilla olla kapasiteettia jossakin vaiheessa Feist pudottaa kyydistä. Kyllä, Norjalla on varaa tässä leikitellä vielä ja siellä on ankkurina sitten Jörgen Krabak, joka eilen hiihti loistavan hiihdon, että ei huolta tämän päivän tuloksesta, että tällä tavalla ovat päättäneet nyt vähän säästellä tuossa hiihto-osuudella. Japani tulee sitten kolmantena, Yoshito Watabe. Ja eroa on tullut sitten jo 47 sekuntia. Eli 17 sekuntia lisää tuolta 1,1 tähän 2,5 kilometriin. Watabe jäänyt. Lami Chapui 57 sekuntia suurin piirtein. Lami Chapui hiihtää tuota kärjenvauhtia, koska edellisellä paikalla ero oli 56 sekuntia, nyt 57 sekuntia. Ja sitten Christoph Bieler ja Itävalta viidentenä. Bieler on jäänyt jo hiukan edellisellä paikalla. Bieler oli vielä Lami Chapuin vanavedessä, mutta ei enää 2,5 kilometrin kohdalla. Sitten Venäjän Jaahin 1,36 oli ero kärkeen. Ja sitten hän oli 1,26 tuolla edellisellä väliaikapaikalla ja kuten Jyri totesi, niin sitä 28 sekuntia oli Venäjän ja Suomen välinen ero edellisellä väliaikapaikalla. Ja nyt väliaikapaikalle tulee sitten Slovenia ja Mikke Leinonen nyt 20. Siinä on 29 sekuntia nyt ero. Mikke ei aivan pysy tuossa Slovenian pojan kyydissä. Ero on tällä hetkellä noin 20 metriä, kun pojat hiihtävät tässä stadionilla. Ja kovasti yrittää Mikke puristaa tuohon peisiin, mutta ei maha mitään. Kyllä nyt tässä vaiheessa tuo Slovenian joukkue kyllä tällä osuudella Mikeltä karkaa. Tässä käydään kärkikamppailua. Noustaan jälleen tämä kilometri hiihtostadionilta tähän väliaikapaikalle. Ja komennon on ottanut Magnus Krug. Ja tässä hänen nyt pitäisi sitten viimeistään Feist kyydistään pudottaa, mikäli aikaisemmat hiihtomeriitit jotakin merkitsevät, mutta Feist on kevyellä jalalla hyvin siinä mukana ja pystyy vastaamaan hyvin Magnus Krugin irtiottoyritykseen. Ja valmentajat tietysti huutavat kaikille kannustusta siellä Norjan ja Saksan edustajalle ja näin sitten rauhallisesti tulevat siellä takana Itävalta ja Japani. 9. tulee tähän 7,5 kilometriin tsekkien joukkue. 30 kärjestä jäljessä ja 1.05 Suomen takana, että tätä tsekkijoukkuetta meidän pitää kyllä pitää silmällä. Italia on tehnyt hirmu nousua, tulee sitten seuraavana jonne tulee veivissä nämä Amerikan ja Italian porukat, jolloin 10. väliaikapisteellä on sitten Puola 3.43 kärkeä jäljessä. Kakkos- ja kolmostilasta tai kolmos- ja nelostilasta käydään tässä nyt sitten taistelua. Ja siinä ovat ei suinkaan Itävalta, vaan Japani ja Ranska, jotka kamppailevat. Eli Lami Chapui on pystynyt hyvin pistämään sitten lisää vauhtia. Eli Itävallan Christoph Bieler ei ole ihan pysynyt kyydissä. Lami Chapui nostaa Ranskan joukkueen nyt tässä vaiheessa kolmanneksi. 6. sieltä Ranska on noussut nyt kolmanneksi. Mutta Yoshito Watabe hiihtelee siinä hiljalleen ja rauhallisesti myös Lami Chapuin perässä. Norja, Saksa, Ranska, Japani, Itävalta. Siinä on järjestys, kun mennään kohti puolta väliä. Eli 8,6 kilometriä oli hiidetty tuossa kohtaa. 1,4 kilometriä sieltä matkaa tähän puoliväliin. Coxlien odottelee siinä rauhallisesti vielä takki päällä, ettei palellu tulevaa vaihtoa.
Ja Kokslienin kanssa lähtee sitten kamppailemaan sijoituksesta Johannes Rytsek. Rytsek oli myös ihan hyvä eilispäivän hiihdossa, hiihti 5. nopeimman ajan 26.58, kun Kokslien oli ykkönen 26.16 ajalla, siis 10 lenkillä. Kyllä molemmilla joukkoilla on hienosti hiihtovoimaa tässä 2 viimeisellä osuudella, että siihen nähden nyt tämä Krugin loppuveto tässä, niin antaisi kyllä eväitä norjalaisille pikkusen päästä karkuun Mikon myötä. Krug lähti vetämään vahvaa vauhtia kohti hiihtostadionia ja siellä tulee sitten seuraavana Josito Watabe, joka on ohittanut hetkeksi aikaa ainakin Jason Lamy Chapuin, joka nyt peesaa tähän laskuun ja kohta lähtee sitten nousu kohti hiihtostadionia, jonne jo Norja ja Saksa ovat tulossa. Tässä Norjan Magnus Krug nousee viimeistä nousua kohti stadionia ja tekee kyllä joka työnnöllä eroa tällä hetkellä takana tulevaan Saksan Manuel Feistiin. Hyvin on Manuel Feist kuitenkin taistellut tällä osuudella ja suksi näyttää kyllä hyvinkin liukkaalta ja ehkä selittää osittain sitä, että hän pysyi tuossa norjalaisen vauhdissa mukana noinkin pitkään. Ja näin tapahtuu toinen vaihto sitten Norjalla ja kolmas mies Mikko Kokslien matkalle. Ja loppujen lopuksi eroa Norjan ja Saksan välillä tämän toisen osuuden jälkeen on reilu 10 sekuntia ja matkassa noin 130 metriä. Tämä stadionin suoran mitan verran Mikko Kokslien lähti juuri tuohon ensimmäiseen pitkään laskuun ja tässä selostamokoppien edessä menee sitten Johannes Rytsek. Ne lähtee kiristämään sitten Jason Lamy Chapuis ja pitää Ranskan joukkueen 3. tilalla ja yrittää vielä sitten siellä sinnitellä eroon Japanin Josito Watabesta saadakseen Ranskalle jonkinlaisen etumatkan, kun lähdetään 3. osuudelle. Lamy Chapuis lähettää hiihtoladulle François Braun. Viime kaudellahan Lamy Chapuis täällä otti voiton. Mutta Frenzel korjasi sitten loppukaudesta potin ja sai jopa 6 maailmancupin voittoa ja siinä loppukaudessa. Ja näin Frenzel lähettää sitten Braun matkaan ja Japanin joukkueesta Nagai lähtee 3. osuudelle. Hideaki Nagai, joka eilen oli tuossa kärkiporukassa myös mukana. Nagaihan sijoittui kisassa 9. ja hiihti ihan mukavasti. Aika tasavahvoja hiihtäjä nämä ennakkokaavailussa on Nagai ja Proot, että eilen miesten välistä eroa 20 sekuntia japanilaisen hyväksi tuossa 10 kilometrin hiihto-osuudella. Sitten Itävalta vasta täällä, kun Christoph Bieler antaa viestin Marius Teherille, eli Bieler oli varmasti pettymys, nimittäin De Niffel piti Itävallan kyllä hyvin tässä kilpailussa vielä ykkösosuudella mukana, mutta Christoph Bielerin osuudella Itävalta on nyt jäänyt minuutin ja 38 sekunnin päähän kärjestä. Nyt tulee Venäjän porukka siinä ja Slovenia heti takana. Eli Venäjän seuraava hiihtäjä on Nias Nabejev. Puoli tuntia käytti hän aikaa eilen 10 kierrokseen ja sitten Slovenia. Oranic lähettää Kaspar Berlotin matkaan ja Berlotkin viipyi eilen 10 kierroksella 29,5 minuuttia lähes. Eli Slovenia 7. ja nyt sitten Suomen Mikke Leinosta odotellaan ja Arttu Mäkiaho, 16-vuotias Kainuun skiklubin edustaja, lähtee juuri nyt sitten Suomen viestinviejänä, joukkueen viestinviejänä tässä 8. 3. osuudelle. Eroa kärkeen on kertynyt 2 minuuttia 40 sekuntia. Ja ero Venäjään 0,5 minuuttia. Kaikki on mahdollista vielä siihen Venäjän kantaan päästä. Kokslien on ohittanut jo tuon 1,1 kilometrin kohdan ja 17 sekuntia on joutunut Saksan joukkue jo antamaan sitten kovaa kärjessä menevälle Norjalle periksi. Ja tuo erohan syntyy jo tuossa edellisen vaihdon viime 100 metreillä, kun Krug otti kirivaihteen päälle ja lähetti Mikko Kokslienin matkaan. Tässä
puolivälissä tilanne. Norja 10 sekuntia tässä vaiheessa eroa, Ranska 1.10, Japani 1.13, Itävalta 1.38, Venäjä, Slovenia ja Suomi 2.40 kärkeä jäljessä. Kolmannen osuuden ensimmäinen kilometri on kärkikaksikolta Coxlienilta ja Rydsekiltä jo takana. Ja seuraavana sitten Ranska ja Japani tulevat tähän kohtaan, eli Ranskan François Brault ja sitten Nagai hänen perässään. Siellä Tsekki ja Italia tulivat tähän 10 kilometrin kohdalle ja sinänsä hankala tilanne meille nyt, että tuo tsekkipoika pääsee Italian hiihtäjää peesaamaan tuossa ja tulevat kyllä aika tiukasti ajamaan Suomea kiinni tässä. Italia lähtee veivissä, eli heille tulee sitten lisäaikaa tuohon loppuaikaan 47 sekuntia, mutta tsekkien porukka on ihan reaaliajassa ja jos se Suomen ohittaa, niin sijoittuu myöskin saman tien paremmalle sijalle. Eli tämä veivi eli aaltolähtö tarkoittaa sitä, että nämä viimeisenä olevat joukkueet päästetään kutakuinkin nyt sitten inhimillisen ajan sisällä ladulle, eli sekä Yhdysvallat että Italia 4 minuutin kohdalla, kun Yhdysvallat kuitenkin oli 4.22 ja Italia 4.47 kärkeä jäljessä, mutta nuo puuttuvat sekunnit, eli Yhdysvaltain 22 sekuntia ja Italian 47 sekuntia lisätään loppuaikaan. Ja sehän aina tuolla maaliin tullessa muutaman kerran hämää, ennen kuin nämä lisäsekunnit on sinne aikaan laskettu. Hyvän näköistä tämä Mikko Coxlien hiihtäminen kerta kaikkiaan kyllä. Sukseen liuutetaan ja saadaan vähän kauempaa tätä zoomia, niin nähdään miten hyvällä säärikulmalla myöskin rinnettä noustaa. Tässä Saksan Johans Rydsekin tyylinäytettä samaan mäkeen. Norja ja Saksa eivät ole pahemmin tarvinneet lisäsekunteja näiden kilpailujen yhteydessä. Ja Norja menee menojaan. Suomi on myös ohittanut, eli Mäkiaho tuon 1,1 kilometrin kohdan omalla osuudellaan ja Suomi on 3.02 kärkeä jäljessä ja Slovenia on jo karannut yli puolen minuutin päähän Suomen joukkueesta ja on siinä ihan Venäjän kannassa ja Venäjäkin on siis Suomea yli puoli minuuttia edellä. Coxlien on hiihtänyt oman osuutensa puoliväliin ja lähtee toiselle 2,5 kilometrin lenkille ja tekee koko ajan myös sitten lisää eroa. Rydsekkin nyt sitä eroa on 22 sekuntia, kun 1,1 kilometrin kohdalla oli 17 sekuntia. Ranska ja Japani tulevat sitten noin minuutin kuluttua näistä ohituksista edellä nähdyistä tähän hiihtostadionille. Tsekki on yli minuutin päässä Suomesta. 58 sekuntia tuossa 11,4 kilometrin kohdalla on Suomen ja Tsekin ero ja Suomen ja Venäjän ero on 33 sekuntia. Että muutama sekunnin Arttu oli hitaampi tässä alkumatkassa kuin Venäjän hiihtäjä. Tässä menevät perää François Brault ja Hideaki Nagai. Ja lisää tulee eroa kärkikaksikkoon Norjaan ja Saksaan, eli tässä käydään nyt kamppailua lähinnä tuosta kolmannesta tilasta, mutta Itävalta on puolen minuutin päässä tästä ryhmästä, eli kun Itävallalla on Mario Steher ladulla, niin kaksikon kyllä pitäisi pitää vähän lisää vauhtia, jottei Steher, joka tunnetaan vahvana hiihtäjänä, ottaa heitä kiinni, mutta siellä taisi välähtää sitten Steherin pusero jo. Katsotaan tuo Steherin ero, mikä se on, kun tullaan tämän kolmannen osuuden puolimatkaan. Sieltä tulee Itävalta ja 2.06 eroa, kun sitä oli edellisellä paikalla kärkeen 1.53. Kuunnellaan tähän väliin sitten Ilkka Herolan mietteet. Ilkka Herola, varsin raikas hiihtokeli tänään. Joo, aika kylmä on, mutta pakkohan se on kisata kuitenkin, kun kisat pidetään. Minkälaiset tunnelmat jäi tuosta hiihdosta?
No ihan hyvä vitosen hiihto minulta, että ihan semmoinen varmaan omalle tasolle suunnilleen, että en ole yleensä lyhyillä matkoilla kovin hyvä, että se vaatii vähän niin kuin enemmän matkaa, mutta ihan hyvin jakso tuonkin hoitaa. Siinä oli Slovenia, otti kiinni ja meni hiukan ohi. No joo, siihen se peesi, ei se tainnut ohi keretä onneksi, että siinä ainakin sai hyvin mukana roikottua, että siinä olisi ehkä voinut vähän siihen just yrittää saada eroa vielä tehtyä, olisi ollut vähän helpompi sitten Mikelle lähteä hiihtämään siihen, mutta siihen sen parempaa ei nyt pystynyt tällä kertaa. Siinä meni kuitenkin Miken ohi sitten loppujen lopuksi Slovenia, niin mitä uskot vielä, onko mahdollista saada kiinni Sloveniaa ja nostaa sijoitusta? No kyllä minä uskon, että se voidaan vielä saada kiinni. Niillä taitaa muistaakseni ennakolta heikko olla viimeisenä kuitenkin, että jospa se Janne hoitaisi homman kotiin. Kiitos. Kiitos. Ja juuri samalla hetkellä Suomi ohittaa tämän maali- ja vaihtoalueen. Ja 3.20 on eroa kärkeen ja nyt on se puoli minuuttia koko ajan eroa tuonne Venäjään. Slovenia on noin 29 sekunnin päässä, eli Slovenia ja Venäjähän hiihtivät tästä hiihtostadionilta yhtä matkaa viimeiselle 2,5 kilometrin lenkille tätä kolmatta osuutta. Artulta ihan hyvä alku tähän, tämä ensimmäinen 2,5 kilometriä. Hieman asento oli pystyn näköinen tässä stadionilla, että matkateko ja vauhti painaa, mutta toivotaan, että poika jaksaa tämän jälkimmäisenkin 2 puolikkaa yhtä miehekkäästi. Siinä menevät sitten Japani ja Ranska kohti seuraavaa väliaikapaikkaa. Tsekki on 58 sekuntia näköjään Suomen perässä ja sen jälkeen onkin 1.22 USAhan ja Italiaan 1.37. Niin tämä 8. sijahan on jotenkin merkittävä tuon olympialaisten kannalta. Kyllä kriteerit, olympiakomitean asettamat kriteerit on sellaiset, että pitää olla todennäköisyys sijoittua 8 parhaan joukkoon ja sehän edellyttää sitten sitä, että maailmankapeissa taso punnitaan ja tämä nyt on niitä harvoja maailmankap-kisoja, missä me voidaan tämä todennäköisyys niin kuin esittää heille. Tässä käydään sitten ankaraa kamppailua Japanin ja Ranskan joukkueen kesken ja siinä Hideaki Nakai teki sellaisen nykäisyn, jossa ei François Brolla ollut mahdollisuutta vastata tuohon vetoon ja siinä Ranska jäi 5 sekuntia Japanin kyydistä. Coxlien on samaan aikaan laskeutumassa jo sitten tänne maalialueelle ja siellä odottavat ankkurit jo omaa osuuttaan. Jörgen Grobak on siis viestinviejänä seuraavaksi Norjan joukkueella ja Saksan joukkueelta Erik Frenzel, eilispäivän voittaja. Näin nousee Coxlien jo sitten hiihtostadionille ja Coxlienin meno näyttää myös ihan mukavalta tämän 5 kilometrin lenkin loppuvaiheissa. Norjahan otti tämän maiden välisen maailmancupin johtajan paikan eilisen yhdistetyn henkilökohtaisen kilpailun jälkeen, kun Grobak oli 2, Krug 3 ja Coxlien 4, Klemetsenkin vielä 6. Vaikka Erik Frenzel voitti, niin seuraava saksalainen oli Johannes Rützek eilen 8. Juuri tämä mies, joka tässä irvistelee. Hyvin tulee myöskin Rützek kohti maalia, että kyllä on kaikki pelissä ja eikä tuo ero tuohon Norjaan mitenkään niin kuin ratkaiseva vielä ole, vaikka onhan tuossa sekunteja aika lailla, mutta mitä tahansa voi tässä tietenkin matkan varrella vielä tapahtua. Näin lähettää Coxlien sitten joukkueensa ankkurin Jörgen Grobakin vauhtiin. Grobak oli eilen toiseksi nopein 10 lenkillä, käytti aikaa 26.31 ja Erik Frenzel 9. nopein ajalla 27.22. Näin eroa on 20 sekuntia Norjan ja Saksan välillä, joten Frenzelillä tietysti kova työ Grobakia ottaa vielä kiinni, mutta eihän se mahdotonta ole. 10 sekuntia ainoastaan jäi Rützekki Mikko Coxlienille tällä 5 kilometrin osuudella. Hyvä hiihto. Kyllä. Ja tuolla edellisellä väliaikapaikalla Suomi edelleenkin 8. Siinä on nyt eroa Venäjän joukkueeseen 41 sekuntia suurin piirtein. Eli Slovenia on ohittanut Venäjän, noussut 6. ja Venäjä siis 7. Eli
Venäjä on kyllä koko ajan muutaman sekunnin ottanut etumatkaa Suomen joukkueeseen, eli Suomi on 8. eikä siellä nyt, siellä Yhdysvallat alkaa nousta kyllä hiljalleen, mutta on vielä lähes minuutin päässä Suomen joukkueesta. Tsekki on 9. 4.36, eli 53 sekuntia Suomen perässä ja sitten Yhdysvallat 4.45 ja Italia 5.05. Mutta näillä mainituilla joukkueilla vielä matkaa tänne vaihtopaikalle, jonne nyt on nousemassa Japanin joukkue ja Hideaki Nagai teki vahvan repäisyn ja nosti Japanin reilusti 3. tilalle. Ja sitten siellä 50 metrin päässä tulee Ranskan joukkueen François Brault, joka ei Nagain irtiottoon pystynyt pahemmin vastaamaan, mutta Maxime Lahoert lähtee nyt vauhtiin. Lahoert ei päässyt ladulle henkilökohtaisessa kilpailussa, koska valahti yli 50 mäkiosuudella. Ja Japaniltahan lähti Akito Watabe ladulle. Hän oli eilen 4. nopein. Akito Watabe tunnetaan hyvänä hiihtäjänä, joten Watabella tietysti tuo pieni etumatka, 10 sekuntia Ranskan joukkueeseen. Seuraavana Itävalta ja Steherin osuudella ero on kasvanut kärkeen 2:20. Berhard Gruber lähtee seuraavaksi hiihtoosuudelle. Steher ja Gruber olivat eilen tasavahvoja hiihtoladulla. Ja Gruberkin on yleensä tarvinnut, kun on arvokisoissa mitalin ottanut tuollaisen peesipaikan. Mutta nyt siinä ei ole, hän joutuu yksikseen taivaltamaan matkaa. Näin tullaan sitten jo Norjan joukkueen ankkurin osalta tuonne ensimmäiselle väliaikapaikalle tätä ensimmäistä 2,5 kilometrin lenkkiä ja kello lähtee käymään, mikä on sitten Saksan Erik Frenzelin vastaus tässä. Siinä tulee Frenzel. 20,7 sekuntia oli maalialueella joukkueiden välinen ero, nyt se on 22,4 sekuntia. Ja Suomikin tulee hetken kuluttua tähän vaihtoalueelle, mutta otetaanko Mikke Leinosen haastattelu sitten sen jälkeen, kun Suomi on tässä vaihtonsa tehnyt. Venäjä siis 7. 3.15 eroa ja ihan näillä hetkillä pitäisi myös Arttu Mäkiahon tulla tähän vaihtopaikalle ja sitten Janne Ryynänen pääsee lähtemään 8. miehenä ankkuriosuudelle. 3.15 on tuo Venäjän joukkue kärkeä jäljessä, 7. ja 6. on Slovenia 3.10 jäljessä ja nyt tulee sitten seuraava porukka ja onko käynyt niin, että Mikki olisi väsähtänyt. Arttu Mäkiaho on Niin, vähän väsähtänyt. kyllä. Tulee tässä ihan hyvin mukaan, että Janne kyllä pääsee nyt hyvään kelkkaan. Tässä on Italia ja Tsekkien joukkue. Kyllä, eli Suomi nyt hieman menettää tätä asemansa. Siinä on Yhdysvallat ja Italia, mutta joka tapauksessa Suomi edelleenkin 8. kun Ryynänen sitten pyrähtää siihen Yhdysvaltain ja Italian ankkureiden vanaveteen. Mutta nyt voisimme ottaa sitten Mikke Leinosen kommentit, kun tässä tulee sitten seuraava joukkue tuonne 1,1 kilometriin. Japani siitä on mennyt ja Ranska tulee seuraavana. Mikke Leinonen, siinä oli kova kamppailu Slovenian kanssa, mutta ihan et pystynyt slovenialaisen vauhtiin. Joo, ihan en tänään pystynyt. Että vielä oli paha, kun eilen päässyt kilpailemaan. Ja sitten nyt niin oli vähän niin kuin tämä ensimmäinen maailmancupin startti ja sitten toi 5 kilometri aika rankka kisa tohon. Ja oli vähän vaikea, niin kuin ei oikein tiennyt vielä, millaista vauhtia sitä lähtisi. Ja ekan siinä pysyi, mutta sitten se tuli peesissä, niin sen verran vissiin sai levätty siinä ja itse oli väsynyt, niin vähän kovens vauhti, niin ei ollut enää mitään sanaa. Mikä tuon kilpailurutiinin tavallaan merkitys on ihan ensimmäisiä kisoja, kun mennään ja varsinkin hiidetään? No onhan se tärkeää totta kai ja varsinkin, että jos siitä saisi sen niin kuin hyvän tunteen siihen ja tietää, että se lähtee rullaamaan, niin sitten on helppo jatkaa siitä, mutta se on osittain nytkin oli ihan hyvä tuntusta ja tietää, että on hyvät treenit alla ja se kunto on siinä aika lähellä, mutta se vaatii vielä muutamat kovat startit, niin eiköhän se sieltä sitten tule. Kiitos.
No niin, siinä on nyt sitten Janne Ryynäsellä aika tiukka paikka, kun Yhdysvaltojen ankkurina vetää Taylor Fletcher ja Italialla Alessandro Pittin, ja molemmat tiedetään aika vahvoiksi hiihtäjiksi, ja siinä oli Ryynäsellä vielä Yhdysvaltoihin nähden 22 sekuntia hyvää ja Italian nähden 47 sekuntia hyvää, eli Ryynäsen pitäisi pysyä tuon välimatkan paremmalla puolella näihin kahteen maahan, mikäli Suomi haluaa tuon 8. tilansa vielä säilyttää. Ja se on kova paikka, kun kysymyksessä ovat Taylor Fletcher ja Alessandro Pittin tuossa hiihtoladulla. Kyllä Selkä pitää näkyä tässä, kun maaliin tullaan. Tuon verran sitä aikaeroa, minkä aikaikkunan puitteissa Suomen pitää tulla maaliin näiden joukkueiden jälkeen, mikäli meinaa pitää USA ja Italian takana. Eli Yhdysvallat ja Italia todellakin lähtivät 4 minuuttia kärjen jälkeen ladulle, kun Yhdysvaltain reaalinen ero kärkeen oli 4.22 ja Italialla 4.47. Eli tuossa aaltolähdössä Yhdysvallat ja Italia lähtivät ladulle. Nuo sekunnit sitten lisätään Yhdysvaltain ja Italian aikaan, kun he tulevat maaliin. Tämä merkitsee, kun yhtä aikaa tästä lähdettiin Italia, Suomi ja Yhdysvallat, että Ryynäsen pitäisi pysyä porukassa mukana, eikä saisi hävitä enempää kuin sen 20 sekuntia. Venäjä on tuossa minuutin verran Suomen edellä, ja tietenkin tämä Fletcherin ja Pittinin kelkka, jos Janne siinä pysyy, niin kaventaa etumatkaa myöskin Venäjän joukkueeseen, mutta minuutti on kyllä semmoinen etäisyys jo, että ei sitä todennäköisesti ilman simahtamista niin saada kiinni sitten, ja tämä simahtaminen tietenkin sinne Venäjän joukkueen viestivejen kohdalla. Suomi edelleenkin tuolla ensimmäisellä väliaikapaikalla ankkuriosuudella 8. Yhdysvallat on nyt 9 sekunnin päässä Suomesta ja Italia 35 sekunnin päässä, eli se merkitsee sitä, että Yhdysvaltain ja Italian ankkurit ovat ohittaneet kyllä Suomen Ryynäsen, mutta edelleen tuo aikaero, joka tässä lähdössä syntyi, niin pitää Suomen joukkueen 8. Mutta tasaisella vauhdilla näyttää aika vaaralliselta, ettei Suomi ihan tuossa 8. sijan pykälässä pysy. Näin on ankkuriosuus edennyt sitten jo puoleen väliin Norjalta, Saksalta, Japanilta ja Ranskalta. Ja Norja on kyllä tässä nyt sitten ankkuriosuudella menossa kohti voittoa, Saksa 2. ja Japanikin on tehnyt pesäeron Ranskaa, joten 4 kärkitilat ovat kyllä ihan jo sinetöityjä. Ei Itävallan ankkuri Berhard Gruber pysty enää sitten tuolla edellä meneviä ottamaan kiinni, kun Itävalta menee tässä 5. Ja Slovenia on lähes minuutin päässä Itävallan joukkueesta. Sloveniakin on tässä noussut pikkuhiljaa sieltä 8 nyt sijalle 6. Ja tässä Norja ankkuri ohittaa kierroksella Puolan hiihtäjän, ja tarkoittaa sitä, että puolalaisten matkanteko loppuu tässä stadionilla, että tämän enempää kierroksia sillä joukkueelle ei tässä kilpailussa tule. Ja täällä tulee sitten seuraava joukkue eli Saksa. Nopeasti katsotaan Arttu Mäkiahon kuulumiset. Arttu Mäkiaho, miltä tuo hiihto tuntuu tässä kylmässä kelissä? No, tosi vaikea kisa oli mulle, että aika tosiaan on kylmä keli ja haastava matka eka kertaa tälle kaudelle 5. kisa ja vähän niikkeitä oli, että ei ollut helppoa tosiaankaan. Nyt kun ajattelee kuitenkin niin erittäin nopealla aikataululla näihin kisoihin, niin minkälainen jälkimaku nyt jäi maailmancupin kisasta? No joo, ei tosiaan ollut ihan paras valmistautuminen ehkä tähän kisaan, että eilen illalla 4 aikaa tosiaan saa se info, että pitäisi tänne lähteä, tai saa lähteä. Mutta kuitenkin niin on tosi hienoa kisata maailmancupissa ja kotikisat, niin on se hieno. Minkälaista motivaatiota se antaa nyt sitten uran jatkolla? No tosi hyvää motivaatiota, että pääsin näkemään missä mennään kesäharjoittelun jälkeen. Että tästä on hyvä jatkaa. Kiitos. Ja juuri samaan aikaan hiihtostadionilla menee sitten Yhdysvaltain joukkue ja Ryynänen siinä Italian perässä. Ja siinä alkaa olla jo Yhdysvaltain joukkueeseenkin puolen minuutin ero, kun ollaan tämän ankkuriosuuden puolivälissä. Ja tuo 20 sekuntia
varmasti myös sitten, niin Yhdysvallat on jo tässä vaiheessa siirtynyt Suomen edelle, eli on 8. ja Suomi on 6 sekuntia Yhdysvaltoja jäljessä ja Pittinkin tekee kovasti töitä karistaakseen Ryynäsen lopullisesti kannolta, mutta Italia vielä 10. ja eroa Suomen joukkueeseen noin 20, no siinä on 30 sekuntia, puoli minuuttia vielä sitä hyvää Suomen joukkueella, mutta Yhdysvallat jo lipsahti tällä ensimmäisellä 2,5 kilometrin lenkillä Suomen ohi. Aika hyvityksetkin ja aaltolähdön ylimääräiset sekunnit mukaan lukien. Kyllä tuossa vauhtiero on merkittävä Taylor Fletcherin ja Janne Ryynäsen kesken ja myöskin tuo puoli minuuttia, mikä Pitti, niin näin on vielä takana Suomea, niin ei ole ollenkaan kirkossa kuulutettu, että Suomi pysyisi Italian edellä, kun tullaan maaliin. Ja tässä tulee jo sitten Jörgen Grobak kohti maalia. Norjan joukkue Håvard Klemetsen, Magnus Krug, Mikko Kokslien, Jörgen Grobak antoi hetken aikaa Saksan ounastella mahdollisuutta jopa yllättää Norjan joukkueen, mutta sitten viimeistään siinä Magnus Krugin kakkososuudella Norja teki selväksi sen, mikä sen hiihtovauhti ja hiihtovoima on, ja niinpä sekä Kokslien että Grobak ovat saaneet rauhassa mennä kärjessä. Viimeinen suora enää Norjan joukkueella jäljellä, ja näin ensimmäinen joukkuekilpailu tulee päättymään Norjan ylivoimaiseen voittoon. Håvard Klemetsen, Magnus Krug, Mikko Kokslien, Jörgen Grobak, ja siinä on Grobakilla ankkurillakin aikaa ottaa vielä Norjan lippu ja toinenkin. Kätellä siellä yleisöä ja näin tulee Norja ykkösenä maaliin. Ja sen jälkeen sitten Saksan joukkue Björn Kircheisen. Katsotaan muuten tuo Puolan joukkueen hiihtäjä. Hän lähti kyllä jatkamaan matkaa, ei jatkakaan, vaan siellä tuomarit sitten näyttävät, että sivuun vaan sinut on otettu kierroksella kiinni. Mutta täällä tulee Saksan joukkue Erik Frenzel, eilisen henkilökohtaisen kilpailun voittaja. Saksan joukkue Björn Kircheisen, Manuel Feist, Johannes Rützek, Erik Frenzel ottaa 4. kakkostilan. Ja sitten se 3. tila, se ratkesi jo edellisellä osuudella Hideaki Nagaen hurjalla repäisyllä viimeisellä kierroksella Japanin eduksi, ja Japani tulee 3. Yhdysvallat on ohittanut tuon viimeisen lenkin ainoan väliaikapaikan ja on siis 8. 4.19 on eroa kärkeen, kun Taylor Fletcher siis vie Yhdysvaltain joukkueen ankkuriosuutta ja Janne Ryynänen Suomen joukkueen ankkurina, ja Italialla siis Alessandro Pitti. Suomi ei vieläkään ole siellä väliaikapaikalla, ja se on huolestuttavaa. Nyt sinne Suomi sitten tulee ja eroaan 17 sekuntia Suomen ja Italian välillä. Pystyykö sitten tämän viimeisen runsaan kilometrin aikana Pittin vielä tekemään eroa niin paljon, että Suomi putoaisi tässä jopa 10. Tässä joka tapauksessa Japani, tai Heikato, Yoshito Watabe, Hideaki Nagai, Akito Watabe tulee tämä joukkuekilpailun 3. Kilpailujärjestyshän meni kuperkeikkaa, kun yhdistetyn joukkuekilpailu piti käydä eilen ja tänään tämä henkilökohtainen kilpailu, mutta kun tuuliolot sutkivat sitten lauantai-aamun hyppäämiset ja varakilpailu tuli voimaan, niin järjestys vaihdettiin niin, että eilen henkilökohtainen kilpailu tuo varakilpailun mäkiosuuden kanssa ja tänään henkilökohtainen tai tämä joukkuekilpailu, jossa mäkiosuus hypättiin aamulla. Janne Ryynästä lukuun ottamatta Suomen joukkue teki ihan kiitettävän suorituksen mäessä, mutta ei sitten tule riittämään tässä. Siinä tulee Ranska maaliin 4. ja vajaa puoli minuuttia Japanin ja Ranskan välinen ero kamppailussa 3. sijasta loppujen lopuksi. Sitten Itävalta. Berhard Gruber tuo Itävallan maaliin seuraavana, eli 5. 2.52 eroa Norjaan.
Ranskalla tänään La Groalami, Chapuis, Bro ja Lahört, Denifel, Bieler, Stecher, Gruber Itävallan joukkueessa. Sitten seuraavaksi on tulossa joko Venäjä tai Slovenia. Veikkaisin, että jopa USA tulee sieltä pölähtää molempien joukkueiden ohitse, koska USA:n ja Venäjän eroa tuolla oli 20 sekuntia. Tässä nähdään Kyllä. Taylor Fletcher ankkurina tuo USA:n 6. maaliin. Eli vahva nousu Yhdysvaltain joukkueelta, niin kuin vähän ounasteltiinkin, kun hiihtäjinä olivat Todd Lodvik, Brian Fletcher, Bill DeMong ja Taylor Fletcher. Ja jos vanhat merkit pitävät paikkansa, niin tuo mäkihyppykunto löytyy sitten joulun ja arvokisojen välillä. Ja jos hiihtovauhti on tätä, niin Yhdysvallat tulee olemaan vielä Sotsin olympialaisissa vahva mitalliehdokas. Yhdysvallat nyt 6. Sitten seuraavaksi sieltä tulee Slovenian joukkue. Näin Slovenia ja Venäjän joukkue kaikkensa antaneena. Ja kun tuohon lisättiin Yhdysvaltain aikaan sitten se 22 sekuntia, niin tässä käy niin, että Slovenia on 6, Yhdysvallat 7 ja Venäjä jää 8. Ja sitten Suomi ja Italia taistelevat 9. sijasta. Pittin tulee seuraavaksi maaliin ja siitä hetkestä kun Pittin on maalissa, niin Ryynäsellä on 47 sekuntia aikaa tulla maaliin pitääkseen Italian joukkueen selkänsä takana. Näin Pittinen tulee ja ei ihan täysiä kyllä ota ja Ryynänen taitaa olla siellä jo maalisuoralla eikä tuohon mene kyllä 47 sekuntia. Eli Ryynäselle on siellä reitin varrella kyllä varmasti annettu ohjeet, että nyt taistele ja Italia on näin lyöty, kun siihen lisättiin Italian aikaan tuo 47 sekuntia. Suomi on 9. Suomi on 9. Hieman jäätiin tavoitteesta ja kyllähän tämä oikeastaan pohjautuu siihen mäkiosuuteen ja nimenomaan Janne Ryynäsen mäkiosuuteen, kun tässä näin pääsi käymään, että Jannen normaali hyppy tuohon ja me oltaisiin oltu tuossa Venäjän edellä. Lopputulokset, kun vielä viimeiset joukkueet ja Viro ja Tsekki sieltä tulevat maaliin, eli Tsekki joukkue numero 9, Viro joukkue numero 11. Silloin kaikki maaliin asti hiittäneet 12 joukkuetta on saatu tämän osuutensa loppuun ja kilpailupäätökseen, mutta nyt sitten Mikko Kokslienin eli voittajajoukkueen kolmoshiihtäjän mietteitä. Kokslienhan hiihti hyvin ja ennen kaikkea eilen hiihti nopeinta vauhtia 10 ladulla ja oli eilispäivän kilpailun 4. Mikko Kokslien, Norja tänään varsin ylivoimainen. Ensimmäinen maailmankappiviikonloppu, minkälainen tunnelma? No on kyllä tosi hyvä. Nyt meni hyvin mäessä ja oli kiva joukkojen kanssa. Eilisen päivän jälkeen, mikä oli myös tosi hyvä, niin oli mukava hiihtää voittoa tänään. Varsinkin hiihtovauhti teillä joukkueessa 2 viimeistä, muun muassa sinä, niin siellä löytyy voimaa. Joo, kyllä siinä ihan hyvin ja tänään voitettiin mäkiosuuden myös, niin sehän meni niin kuin piti toi hiihto. Miten tuo olympiavuosi ja Sotsi motivoi sinua nyt sitten tulevalle talvelle kilpailemaan? Kyllähän se on se Sotsi isoin tavoite. Mutta kyllä nämä maailmancupin kisatkin on ihan mukava hiihtää ja on kyllä tosi kiva olla täällä Rukalla ja aloittaa kauden tällä tavalla. Oletko muuten ehtinyt Suomessa vierailemaan ja harjoittelemaan? No kyllä mä siellä kävin syksyllä. Muun muassa siellä Lahdessa kävin pian viikko käymään. Ja nythän tää menee kisailemaksi tai koko talvi, niin eiköhän kesällä sitten taas käydä. Ei mitään muuta kuin onnea jatkolle. Kiitoksia. Kiitos. Kaikki joukkueet on saatu maaliin ja tässä voittajajoukkue. The guys did a great job. The decisive move from Magnus made the gap big enough for Mikko, and then it was I felt I had good control in the last lap, and
yeah, it was a good day for Team Norway. Awesome, congratulations again. Grobak siinä totesi, että Magnus Krug ja Mikko Kokslien tekivät sen verran hyvän eron takana tuleviin, että hänellä oli helppo sitten hiihdellä ja tuoda Norjan joukkue tähän ykkösenä maaliin. Saksa jäi 30,7 sekunnin päähän. Sitten oli ero jo yli 2 minuuttia voittajajoukkueeseen, kun Japani tuli maaliin kolmantena, Ranska 2,32 eroa voittaneeseen, Itävalta 2,52, Slovenia kuudentena, Yhdysvallat kovalla hiihtojoukkueellaan nousi 7. Venäjä 8. ja Suomi 9. Ja vaikka Ryynänen sanoi mäkiosuuden jälkeen, että onhan siinä hyvä paikka lähteä 2 minuutin takaa ajoasemasta, niin 5 minuuttia sitä kuitenkin sitten eroa tuli tuonne kärkeen ja juuri niihin pahimpiin haastajiin. Valitettavasti eroa tuli niin, että Suomi ei tätä haviteltua 8. sijaa saavuttanut. Näin pääsi käymään tällä kertaa ja kuitenkin tässä semmoinen ihan positiivinen vire tähän viikonloppuun saatiin, että meidän varsinkin nuorempien urheilijoiden osalta tuli tämmöisiä viitteitä tulevasta ja sillä tavalla kilpailukausi on onnistuneesti avattu. Ja jos koko tätä viikonvaihdetta sekä hiidon että yhdistetyn että mäen osalta arvioidaan, niin kyllä ehdottomasti positiivisen suoritus oli Ilkka Herolan 13. sija yhdistetyn kilpailussa. Siinä näkyy, että nuori 18-vuotias yhdistetyn urheilija on viime vuodesta tai viime kaudesta mennyt eteenpäin, kun hän oli tuolla 20 sijan paikkeilla vielä Val-di-Fiemen maailmanmestaruuskisoissa, niin kesä-GP:ssä jo 10 joukossa ja nyt sitten avauskilpailussa maailmancupissa olympiatalvena hän sijoittui 13. Edistystä on tapahtunut ja se on juuri se tärkein asia kuitenkin urheilijan elämässä, ja kun ikä on vasta 18 vuotta, niin kehitysvuosia on vielä edessä. Tässä sitten maiden välinen cup-tilanne. Norja johtaa ylivoimaisesti, Saksa toisena, Japani kolmantena ja Suomi tässä vaiheessa juuri sillä siellä kuin tässä kilpailussakin, eli 9. Japanin joukkue nousee siis kolmoskorokkeelle. Palkintojenjakoseremonia tämän viikon vaihteen viimeinen Rukan hiihtostadionilla. Taihei-Kato, Yoshito Watabe, Hideaki Nagai ja Akito Watabe korokkeelle. Sitten Saksan joukkue kakkoskorokkeelle Björn Kirchheisen, Manuel Feist, Johannes Rützek ja Erik Frenzel. Ja ykkösryhmä. Kuten todettiin tämän lähetyksen alussa, niin vielä Jan Smid ja Magnus Muan puuttuvat tästä Norjan joukkueesta ja hurja meno siitä huolimatta jo maailmancupin avausviikonvaihteessa. Howard Clemetsen, Magnus Krug, Mikko Kokslien, Jörgen Grobak on voittajajoukkue. Ja ensi viikonvaihteessahan yhdistetty maailmancup siirtyy sitten mäen tapaan Lillehammeriin. Siellä käydään 2 kilpailua 7. ja 8. päivä joulukuuta. Janne, minkälaiset nuo hiihtokelit olivat tänään? Aika kylmä ainakin. No aika kylmä joo, ja no ylämäät oli vähän niin kuin pahvissa hiihtänyt. Se lumi on niin kuivaa, että se suksi ei oikein liu siinä, että kyllä sillä aika koville joutui. Tuo tavoite ei tällä kertaa täyttynyt. Mitä sanot joukkueen suorituksesta itse? No pojat hyppäs mun mielestä aika hyvin. Itellä kävi sitten se pieni floppi siinä, että ei ihan tullut semmoista hyppyä kuin olisi halunnut ja olisi tarvinnut. Mutta tuohon hiihtoon kuitenkin oli ihan hyvät niin kuin saumat lähteä tavoittelemaan sitä 8. sijaa. Ja eihän se kaukana ollut, mutta mä tiukkaan paikkaan jouduin tuohon ankkuriosuudelle, että sitten lähti kovimmat hiihtäjät yhtä aikaa menemään, niin vauhtia riitti, mutta ei ihan pysynyt mukana, että Alessandrolle ei tainnut ihan hirveästi kuitenkaan jäädä, että se oli niin kuin ihan hyvä sinänsä. Mutta kisoja on vielä edessä.
Anteeksi? Kisoja on vielä edessä. Kyllä joo, että tässä saatiin nyt homma käyntiin ja nöyrästi mennään kohti uusia kisoja. Kiitos. Näin Janne Ryynänen, Suomen joukkueen ankkuri tässä viesti kisassa. Jyri on ehtinyt tänne studioon ja meidän on aika hyvä niputtaa täältä tämä nähty viikonloppu myöskin meidän osalta. Norja, on se vaan kova maa. Löytyykö sille pysäyttäjä olympiatalvena? No kyllä tuo Saksa aika hyvin laittoi kampoihin tässä, että kyllä sieltä Frenzel Rützek on tällä hetkellä aika iskukykyisessä kunnossa ja uskon, että Kirhaisen ja kumppanit sieltä nousee. Tosin Norjalta puuttuu vielä pari kaveria, Jan Smith ja Magnus Moan, jotka eivät tähän joukkueeseen mahtuneet, niin heillä myöskin sitä tason laajuutta löytyy ihan toisella tavalla. Ja sen, mitä Hoopi otti tuolta selostamosta kiinni, Yhdysvallat, jostain merkillisellä tavalla he aina kaivavat sen mäkivireenkin sitten oikeaan aikaan. Uskotko, että Yhdysvallat pystyy nousemaan vielä jokeriksi olympiakisoissa? Uskon kyllä, että kyllähän heillä tuo fysiikka on todella vahva ja nyt heillä on kesästä lähtien ollut saksalainen mäkivalmentaja tässä touhussa mukana, että aika näyttää ja tuo joulutauko varsinkin sitten, kun Ramsau maailmancupit on takana ja otetaan seuraavan kauden alkua, niin siinä vaiheessa on se iskun paikka, että rakennetaan se hyppykunto uuteen muottiin. Hei, Suomen joukkueesta on käyty jopa spekulaatioita siitä, että näyttöjä on annettava, jotta ylipäätään laitettaisiin yhdistetyn sekä mäen joukkueesta myöskin joukkueet ylipäätään Sochiin. Kuinka tärkeitä näyttöjä nyt annetaan tulevien viestijoukkueiden osalta ja viestikisojen aikana maailmancupissa? No, meillä on henkilökohtaisia kisoja maailmankappeihin, on 3 kuottapaikkaa, eli 3 urheilijaa pääsee nyt osallistumaan tästä kisoihin, jotka päättyy tosiaan joulua ennen tuonne Ramsauhun, että ne on hyviä paikkoja, nämä antaa viitteitä kunnosta ja sitten myöskin Continental Cupin puolella nämä loput urheilijat, että näiden henkilökohtaisten kisojen kautta niin pyritään vakuuttamaan myöskin nämä olympiakomitea siihen, että joukko kannattaa lähettää. Miten sä koet tämän tilanteen tällä hetkellä? Kyllä mä näen ihan positiivisen sen, että eiköhän me hyvä kilpailukykyinen joukkue jälkeen saada. Hoopi otti myöskin totta kai Ilkka Herolan selostamosta äsken esille, ja siihen mielipiteeseen helppo yhtyä. Ehdottoman positiivinen oli hänen suorituksensa henkilökohtaisella matkalla 13 sijaan. Miten muuten vielä ynnäisit kokonaisvaltaisesti tämän viikonlopun? Nuoret esiintyi positiivisesti ja antaa niin kuin vahvaa kuvaa siitä, että hyvää juniorityötä on tehty ja pojat on oikealla tiellä ja uskon, että tässä aikuistenkin sarjassa näitä tuloksia pikkuhiljaa ruvetaan niin kuin lunastamaan. Ja vielä semmoista paloa, kun saadaan jokaisen treenaamiseen ja sellaista urheilemisen iloa, niin eiköhän se sieltä tule? Joo, kisat on nyt korkattu käyntiä. Tästä ruvetaan nyt nostamaan kuntoa esille. Näin, kiitoksia Jyri oikein paljon näistä arvioista ja tästä tämä kausi vaan jatkuu yhdistynkin puolella. Kiitos. Tosiaan, Rukan viikonloppu alkaa olla hiljalleen käsitelty. Toki Rukallahan tapahtumia jatkuu jo vajaan 2 viikon kuluttua, kun freestyle-hiihtäjät pääsevät täällä irti. Ja Ylehän välittää myös nuo tapahtumat sitten vajaan 2 viikon kuluttua. Ensi viikonloppu oikeastaan käyntiin myös uusittu urheiluviikonloppu. Ja paljon muutakin urheilua tapahtuu, jalkapallon mestarien liigaa ja kaikkea kivaa. Itsenäisyyspäivän vastaanottokin, älkää unohtako sitä. Tämä kaikki Yleltä. Nyt oikein mukavaa illanjatkoa. Tällä käy, kun viettää liikaa yksinäisiä iltoja hotellissa. Tänä vuonna juhlitaan muuallakin kuin Tampere-talossa. Sento! Lepo! Sento! Terve hevonen. Terve! Oikein höyryttää kätten niin, että vittu! Ikinä olisi uskonut, että täällä Suomessa pääsee surffaan. Suomi on vuoden 2011 maailman mestari. Erilainen itsenäisyyspäivä. Tietenkin Kakkosella. Me olemme täällä tänään juhlistamassa Jennin ja Auran rakkautta. Mitä? Kenen? Herra Jumala. Nainen! Mäkin on. Herra Jumala! Oletteko te vaan? Mitä tää Mervi nyt on? Täti kertoo. Nyt mennään. Mitä sulla on pusseissa?
ihmeellistämissä pusseissa, unikokevissa pusseissa. Tuttilulla. Mun katsotaan yhdessä yössä kun pulla, mut sisään katsomaan et voi se tulla. Mitä sulla nois pusseissa? Nyt kun me ollaan kannustettu noita miehiä, niin missä vaiheessa me sit vaihdetaan? Niin että me pelataan ja miehet kannustaa meitä. Niin. Pusseissa!